Muistaaks, vedettiin äly tästä? Vittu, keuhkot oli kipeät pitkään. Tiedätkö mitä on plugvalkki? Se on, kun myyjä kävelee kaupoille. Voisi treenaa sitä. Okei. Y-K. Stop. Niinku, mitä vittu sä lasket siinä? Vittu lepuskelainen, tässä saatte kanssi läkkäästä lidät. Vittu pum pum, vittu pam. Voiks myydä Venlalle? Miksi myisin? Se pyytää anteeksi rottailua. Siellä oli vaan kauheat velat päällä. Enkä! Venla on ihan vitun rotta. Hyvä, jos joku koittaa ottaa siltä rotalta vittu sormet irti. Säkin rottailisit siinä tilanteessa. Venla on kitkuisin, mäkin poltin omat jo. Nyt myyt mulle. Miksi vitus? Tai mä rullaan sut. Vitut rullaat. Tolla se äpärän rullais kuka vaan. Haluuks puukosta? Häh? Veija Sale läkkää. Jos ton fiittaa sun biisin, niin voiks myydä mulle? Siitä legit tulis bangeri. No cap. No okei, vittu. Seuraavaksi Spotify suosituin biisi. Hei veli, muista Tsefi vai Risto Trappaaja? Tää biisi löytyy Spotifysta. Jos liikatat kiis mun blogille, tseffaan sut voit sanoa, kokiks kroski pääs, vankilas kotiin.